Moi, tässä on Sean Huff ja tämän viikon jaksossa kenttätestit. Me ollaan Lauttasaaressa ja me tarkastellaan vähän kassarin kenttää. Ykkösenä tarkastellaan kori. Et kori on täällä hyvässä kunnossa kassarin kentällä. Se on oikealla korkeudella, näyttää hyvältä, sukka on hyvä, korjattu lähiaikoina. Siihen on mukava heittää kori. Mä oon aika tiukka arvostelija. Tää on hyvä kori, mutta se saa multa arvosanan 8,5, koska parannettava olisi vielä. Toisena koriteline ja levy. Levy on mun mielestä erinomainen. Se on iso levy, näkyy hyvin. Niin kuin, ei ole niitä pikkulevyjä, mitä on muualla. Ja koriteline näyttää myös hyvältä. Siinä on laittu painoja taakse, että jos joku haluaa vetää hirveet donkkeja, niin luultavasti pysyy paikoilla. Mä en hirveästi tiedä, missä voisi parantaa, mutta jätetään vielä vähän varaa ja annetaan 9+. Ja kolmosena mennään itse kenttään. Itse pidän asfalttikenttä. Asfalttikenttä on hyvä. Pallo pomppii siinä erinomaisesti. Mä tykkään viivoista. Viivat on hyvät. Nää on laitettu hienosti. Ehkä vähän vanhat noin Fiban viivat, mutta se ei haittaa, kun pelataan ulkokentillä. Tässä on viherkasvistoa lähet. Ehkä vähän jos dykkaa pallon perään tonne, niin voi tulla vähän nokkosihottumaan, mutta muuten tosi hyvä kenttä. Varmaan 8,5, 9- ehkä. Eli neljäntenä sijainti. Sijaintina tää on Lauttasaaressa. Mä uskon, että ne on aika hyvät yhteydet. Itse tulin tänne Vuosaaressa metrossa noin 1,5 tunnissa. Et sijainnit on mun mielestä todella hyvät. Sijainti on mun mielestä 9+. Viidentenä ympäristö. Nyt alkaa melkein hävettää itähelsinkiläisen, kun mä annan näin hyvin arvostelun Lauttasaaren kentällä. Mutta tää on oikeesti hyvä kenttä. Ympäristö on erinomainen myös. Täällä takana on ranta, siellä on kahvila, siellä on vessat, jos haluaa käydä. Mä tykkään tästä, että täällä on puita ympärillä, koska se antaa vähän varjoa tähän kentälle kuumana päivänä, että on helpompi pelata, eikä aurinko paista silmään. Tää on aivan erinomainen ympäristö. Ja vaikka mä haluaisin antaa tälle 10, niin mä annan tälle 9,5 sen takia, koska tää on Itä-Helsingissä.